Eli kaksipuolikas EXCF, eli nyt on nelitahti kaksipuolikas 21 testissä. Oho, liian vähän vauhtia vielä, käydä hassusti. Okei, eli mä oon tätä ennen testannut 150 kakstahdin TPI ja kaksipuolikkaan TPI, niin kyllä tää joko rata on käynyt tutuksi, tai kaksipuolikas on aika paljon helpompi ajaa niinku nelitahtisena. Päästetään sieltä joku hurja ohitte. Tässä pyörässä eroavaisuus on se, että täällä pystyy vaihtamaan karttaa. On ykkönen, vähän mieto, kakkonen, enemmän poveria. Sen lisäksi on luistonesto. Mulle selitettiin juuri, mitenkä crossipyörässä toimii luistonesto. Eli koko ajan tarkkaillaan kaasun asentoa sekä sitten kuinka lujaa vauhtipyörä pyörii. Eli jos takarengas lähtee sutimaan vauhtipyörään, pyöritä kiihtyy suhteessa kaasuasentoon. Ja siitä tiedetään, että milloin tarvii sitä luistonestoa. Kyllä näissä on vaan huippualusta. Ja vaikka itse ajaa tosi hiljaa, mutta välillä kun on vähän astetta enemmän vauhtia, niin huomaa, että mitä ihmettä, että eihän tässä ole mitään hätää. Tästä oikein tuntee ylpeyttä, että kun on viittiin vetää jo näinkin kovaa, vaikka vauhti on edelleen tosi matala. Mutta tää nelitahti, niin nyt kun on toi tehokartta päällä ja luistonesto päällä, niin on aika turvallisen tuntusta ajaa. Alusta on mieletön näissä vehkeissä. Tää on siinä mielessä raskas pyörä, tai raskaampi kuin ne edelliset, koska täällä uskaltaa ajaa heti vähän kovempaa, kun jotenkin moottorin luonne on niin paljon ystävällisempi. Se antaa paljon anteeksi niinku kuskin virheitä. Huhhuh, tää oli hyvä peli, kaksipuolikas EXCF. Tää oli kova.